No niin, ja seuraavaan epistolaan, eli nyt hetken keskustellaan paneelissa tubettamista harrastuksena, ja ees muuta mä annan arvon paneelisten esitellä itsensä, alkaen vaikka tuolta Ismosta, ole hyvä. Hei, mä oon Ismo Kiesiläinen, täällä tittelillä mediapedagogi, mä oon tehnyt aika laajasti nuorisotyötä, mediakasvatusta, ja tausta on siinä, että mä oon aloittanut itse elokuvaharrastajana, tehnyt videoita lapsesta asti. No niin, jes. Mä oon Juho, eli Taikasoppa, niin mä tunnen tämän YouTubesta. Ja mä teen nyt kaikennäköisiä videoita. Ennen tein paljon tuommoista pelipuolen sisältöä, mutta nykyään pikkuhiljaa yrittänyt siirtyä vähän semmoiseen, miten nyt vois sanoa, ehkä semmoisiin, no, aihevideoihin ja semmoisiin niin sanottuihin kutsuttuihin vlogeihin, missä mä selitän, mitä mä teen nyt mun päivässäni. Että nyt mä menen vaikka esimerkiksi syömään ja sen jälkeen mä menen kauppaan ja näin päin pois. Et, joo, mä oon Juho Taikasoppa. Hei, mä oon Isabella Holm, toimin mediakasvatusseurassa kehityspäällikkönä. Me ollaan siis järjestö, joka tuetaan medialukutaidon kehittymistä valtakunnallisesti. Okei, tervetuloa kaikille yhdessä ja erikseen. YouTube nyt on, tai tubettaminen on aika lailla suosittu harrastus nykyään. YouTube on yksi suurimpia sosiaalisen median palveluita, vai onko peräti suurin? Riippuu vähän, miten sosiaalinen median palvelu tietysti ajattelee, mutta mikä teidän käsitys on siitä, että mikä siitä tekee harrastuksena tubettamista niin valtavan suosittu? Haluatko vaikka aloittaa? Joo, mä uskoisin, että se voisi johtua siitä, kun siis on tosi niin kuin monia erilaisia tubettajia. On niin kuin kategoriaa vaikka, että sä teet niin kuin leluvideoita tai sitten sä teet stuntteja-videoilla tai ihan niin kuin laidas laitaa löytyy sitä niin kuin jokaisen oikeastaan semmoista, no, mielenkiinnon kohdetta pikemminkin. Niin, kun se on niin iso laaja skaala, niitä kaikennäköisiä erilaisia juttuja, ja sitten se kyseinen henkilö, joka katsoo sitä videoa, voi ehkä jollain tavalla samaistua siihen persoonaan, joka sitä videoa, mikä ikinä se onkaan, niin tekee, niin ehkä se voi olla semmoinen yksi aika iso tekijä siinä kyllä. Mitäs Isabella on mieltä? No, totta kai ensisijainen henkilö, jota täältä tulee kysyä, on Juho tässä, joka vastasi tosi ansioikkaasti, mutta ehkä yleisesti voisi todeta, että siinähän on suurena vahvuutena se tavallaan omaehtoisuus, mikä sieltä löytyy. Eli se, että jokainen voi toteuttaa jotain omilla ehdoillaan semmoisessa ympäristössä, jota normaalisti hallitsee aikuiset, jotka määrittelee niitä rajoja. Että tässähän niitä pääsee määrittelemään ihan itse ja vielä tosi monipuolisella tavalla. Entäs siis? Joo, mä luulen kanssa, että tossa on paljon molemmissa olennaista. Se on siis, siitä on syntynyt nuorten omaehtoinen kulttuuri, jota poikkeuksellisesti tämän ajan ilmiöille ei ohjaa markkinavoimat, vaan nuoret itse. Aika paljon mobiilitekniikan ja sosiaalisen median palveluiden suuntaa on näyttänyt sekä laitevalmistajat että erilaiset palvelut, että tämmöistä käytetään, näin viestitään. Ja tässä on käynyt niin, että on syntynyt käyttäjälähtöisesti tietynlainen kulttuuri, joka on lähtenyt elämään. Mä luulen, että se on aika voimauttavaa, että oikeasti tämä on meidän hallussa. Mä voin ilmaista itseäni niin kuin mä haluan. Ja muut fanittaa sitä, eikä mun puhelinta. Mä voisin tähän niin päin, mä kysyisin ensin aikuisilta paikalle olijoilta heidän näkemyksensä eikä oikean vastauksen sieltä keskeltä. Eli miten teidän mielestä, mitä hyvää nuoret voi saada irti siitä, että ne aloittaa tubettamisharrastuksen? No, mä voin aloittaa tässä. Tää listahan olisi niin pitkä, että meillä ei siihen nyt täällä ole aikaa. Yleisesti ottaen mä ehkä suhtaudun aika kriittisesti siihen, että sitä, mitä lapset ja nuoret vapaa-aikanaan tekee, että sitä pitäisi hirveästi jotenkin mitata tai arvioida, kun se kerran on sitä ihan vapaata aikaa. Mutta kyllähän tässä tästä medialukutaidon näkökulmasta, niin kyllähän tässä kehittyy ihan huimasti erilaisia taitoja. Teknisiä taitoja, luovia, oman äänen löytämistä, vuorovaikutustaitoja on varsinkin, se on ehkä semmoinen, mikä korostuu tässä tubettamisessa, kun siinä on se yhteisöllisyys, sille omalle yhteisölle ja sen kanssa toimiminen
sehän on se, mikä näkyy tällaisessa tapahtumassa myös, niin kuin tämä Tuvekon ehdottomasti huimasti vahvuuksia. Ja mä luulen itse asiassa, että se yhteisöllisyys on se, minkä aikuiset aika usein unohtaa siitä. Entä Isma, mitä olet mieltä? No, mun varauksellisuus kohdistuu siihen, että täällä mediakasvattaja tai nuorisotyöntekijä kertoo, millainen on hyvä harrastus nuorelle. Joten mä lähden siitä, mitä mä oon itse tehnyt nuorena ja minkä takia videoiden elokuvien tekeminen oli mulle niin hyvä harrastus, että se jatkuu vieläkin. Se liittyy jotenkin siihen, että mä en nuorena, enkä vieläkään osannut koskaan oikein tehdä mitään käsilläni, mutta mä osasin ajatella, mulla oli ajatuksia, mielikuvia maailmasta ja mä halusin jakaa ne muiden kanssa. Ja samalla tavalla peilata sitä, kuka minä olen, miten muut näkee sen, miten minä näen maailman. Ja kameralla samalla tavalla tubettamisessa, lyhytelokuvien tekemisessä tai lomavideoissa, niin muotoillaan jotain kuvia siitä, miten me ajatellaan, miten me nähdään maailma, näytetään se muille. Ja tubettamiseen liittyy vielä ehkä normaalia tai muita tämmöisiä elokuvaan liittyviä harrastuksia enemmän se, että siinä myös katsotaan itseä. Se on myös oman itsen rakentamista ja tutkimista. Niin nämä on ehkä semmoisia, mitkä mulle oli nuorena video-elokuvaharrastuksessa semmoisia syitä, mitä mä en ehkä silloin ajatellut, mutta kuitenkin mä sain siitä tosi paljon. Miten Juho, kuulostaako tutulta? Tai mitä hyvää sä oot saanut irti itse siitä, että sä oot lähtenyt tähän hommaan? No siis mä voisin varmaan aloittaa siitä, minkä mä nyt oon huomannut tässä ehkä nyt näin jälkeenpäin enemmän itsessäni, niin kun mä oon tehnyt noita videoita jo, no olisiko joku 4-5 vuotta kaiken kaikkiaan sieltä ihan alkuajoista lähtien, niin sen mä oon ainakin huomannut itsessäni vahvasti, että ehkä mä olin silloin alku enemmän semmoinen ujompi. Ja nyt, niin kuin, olko se mikä tahansa asia, niin mä höpötän hirveästi. Jos tulee varmaan siitä, esimerkiksi mä kuvaan jotain vlogia ja mä nyt kuvaan tästä kännykkä kädessä ja nyt mun pitää selittää jotain, että okei, nyt mä menen seuraavaksi tuonne käymään tuolla kaupassa. Ei voi tulla semmoista hiljaista kohtaa, että nyt mä oon vaan ihan, mä en vaan sano mitään. Joten pitää keksiä jotain puhuttavaa siihen väliin. Ehkä se välillä on vähän turhaa, ei niin kuin siihen aiheeseen liittyvää ja se voi semmoisia kauheita aasinsiltoja pomppia niin kuin uima-altaan lentokoneeseen ja niin kuin tosi vahvasti asiasta toiseen. Mutta semmoinen just, no ehkä tommosia sosiaalisia taitoja huomattavasti tullut sitä kautta enemmän ilmi. Mä halusin heti ottaa koppia tuosta tavallaan tästä rupattelun näkökulmasta ja muusta, että monet aikuiset on voinut kokea semmoista tiettyä tämän tubetuskulttuurin vieraaksi itselleen. Sitä ihmettelee, että mikä siinä kauppareissussa sitten olisi niin kiinnostavaa esimerkiksi. Miksi tätä pitäisi katsoa tai kuunnella? Mun mielestä semmoinen aika looginen vertauskohta, mutta mikä harvemmin tulee mieleen, on se, että siinä on vähän semmoista samaa tietyllä tavalla intimiteettiä kuin radiossa. Että siinähän on semmoista tiettyä live-elementtiä, semmoista tiettyä aitoutta, mitä kyllähän me radiossakin kuunnellaan vaikka minkälaista rupattelua. Ja sillä on, se on arvokasta. Se ei ole vaan sellaista, että me kuunnellaan sitä, koska meillä ei ole mitään muuta tekemistä. Niin tässä on vähän sitä samaa, että siinä pääsee lähemmäksi jotain muuta. Ja se arkihan on kuitenkin se, mitä meidän kaikkien elämä myös on. Niin tavallaan kyllä mä ymmärrän sen ehdottomasti, mikä siinä kiehtoo. Et mä luulen, että tämähän on se, mitä meidän jokaisen elämä on. Siinä on semmoinen tietty tunnistettavuus myös, mitä me pystytään kokemaan. Joo, tuohon kuvaamiseen ja ehkä puheeseen arjesta liittyy semmoinen asioiden merkityksellistäminen, että kun muuten media on täynnä ulkopuolelta tulevia merkityksiä, niin et voi antaa ja kuulla toisten omalle arjelleen antamia merkityksiä, mitkä hetket, mikä elämä, miten elämä on merkityksellistä ja tärkeää, ihan vaan se läsnä oleva elämä. Ja kun vertaisit radioon, niin tälle kuvaamiselle elokuvavälineelle pohjimmiltaan, niin sille on tyypillistä se, että asiat on läsnä. Kun me avataan radio, se ääni on tässä, se henkilö, joka puhuu, on tässä. Ja samalla tavalla, kun sä kuvaat videoblogin ja pistät sen menemään ja joku avaa sen omalla ruudullaan, niin sä oot läsnä siellä hänen ruudullaan siinä. Kuva sinusta on siellä. Ja kyllä se on aika
aika poikkeuksellista verrattuna moneen vanhempaan tämmöiseen taideilmaisuharrastukseen. Mutta mä haluaisin kysyä sulta yhden kysymyksen. Mikä merkitys tai vaikutus sulle on ollut sillä, että sä oot aika paljon videoblogia tehdessä joutunut katsomaan itseäsi, saanut katsoa itseäsi, kun sä puhut ja esiinnyt ja kerrot asioita? Niin, no siis, mitä siinä nyt tulee, kun sä videoit katsot, niin kuin teet ja sillä on se kamera ja se on, niin kuin se, mä näen itteni siitä. Niin no ehkä siinä on nyt, no miten mä voin sanoa, tullut totuttu enemmän itteeni sillä tavalla, että okei, toi tyyppi, joka tuolta peilistä katsoo, niin se on mä ja se on ton näköinen ja se on niin kuin, niin, se on minä, joka siellä on. Saas mä esittää elokuvakasvattajana yhden teorian, sä voit sanoa, onko se järkeä. Kun sä näet, kuvaat itseäsi ja katsot sitä, niin sä pystyt enemmän ajattelemaan sitä, kuka sä oot ja kuka sä haluat olla, millainen sä haluat olla ja sille rakentaa myös itsellesi omaa kuvaa itsestäsi. Saatko sä mitään kiinni tästä? Kyllä mä uskon, että toi voi hyvin pitää ihan paikkaansakin. Et siinä on sellaisia tuttuja piirtejä kyllä. Että ei se ihan väärin kyllä ole ainakaan. Se on enemmän kuin peili. Joo, kyllä. Ja mun mielestä toi on mielenkiintoinen näkökulma, että puhuitte vähän siitä radiosta verrattuna nykyisiin medioihin, esimerkiksi just tubeen. Ja toisaalta niin kuin mä itse teen esimerkiksi yhtä tuota podcastia, mutta siinä ei tule taas, että joutuisi hirveästi katsomaan itseään. Toki kyllä kuuntelemaan itseään, siinä on tietyllä rajallisella tavalla se niin kuin sama efekti, mutta se ei ehkä ole ihan niin voimakkaana. Mutta miten te näkisitte itse, että onko esimerkiksi podcastit ja toisaalta vlogit, niin onko ne kilpailevia medioita vai vaan rinnakkaisia? Mitä ajatuksia herää? Rinnakkaisia. Joo, siis ihan samaa mieltä kyllä itsekin. Podcasteihin ei liity tätä samantyyppistä vuorovaikutuskulttuuria. Ne on, ainakin nyt mun käsitys, korjatkaa, on se, että ne on enemmän muistuttaa massaviestintää. Tehdään podcasti ja yleisö kuuntelee, mutta videoblogi on aina jotenkin kahdenvälinen melkein keskustelu. Siinä on ehkä, mä oon samaa mieltä Ismon kanssa, siinä on ehkä tubettamisessa semmoinen tietty just välittömyys, mikä viestintyy, kun taas podcastissa sä tunnet sen, että se on nauhoitettu. Se on tavallaan sellainen valmis tuote, kun taas tubetuksessa siinä on semmoinen tunne semmoiset just spontaaniuudesta, mikä välittyy myös. Se on erilainen kulttuurituote. Ehdottomasti myös rinnakkainhan nämä kehittyy. Miten se, Juho, näkisit, kuinka siloteltuja sä ajattelet, että tubetuksessa on nämä vlogit? Onko se ikään kuin hiottu tuote vai onko se suosittelen suodattamatonta? VRT esimerkiksi, vaikka Snapchat vs. Instagram, joka on paljon ehkä stilisoidumpaa. Niin miten sä näkisit sitten vlogit, että onko se siloteltua kuvaa vai vastaako se todellisuutta? Vai riippuuko se ihan siitä, kuka niitä tekee? No siis, kyllä mä uskon, että se aika vahvasti on sitä niinku yleensä sen hetken tuotosta. Kyllä voi olla, että siis jotkut kirjoittaa niinku vlogiinsa silleen, että vähän niinku käsikirjoituksen tyyppisenä, että tossa tapahtuu tätä ja tätä ja tätä, mutta sitten niinku jonkun rungon sille. Mutta kyllä mä ainakin lähden, niinku, jos mä teen jonkun ehkä vlogin enemmän, niin sitten se vaan nyt mä teen sen ja nyt mä sen kuvaan ja mitä tulee vastaan, niin sitten mä sanon siinä videolla. Mutta sitten jos siinä on joku niinku erillinen aihe, niin sitten mä lasken totta kai se ihan aihevideoksi, sitten se ei ole enää blogi. Hyvä, kiitos. Moni varmasti paikalla olevista aikuisista ja nuorisotyön ammattilaisista on törmännyt nuoriin, jotka haluaisi aloittaa tubettamisen, mutta ei oikein tiedä, mistä pitäisi lähteä. Mitä sä sanoisitte, että mikä on se minimi, joka vaaditaan toisaalta välineiden kannalta ja toisaalta vaaditaanko he jotain erityistä osaamista tai vaaditaanko he jotain muuta? Voi niin kuin aloittaa jostain. Täällä on yksi asiantuntija paikalla. Okei. Okay. No siis mun mielestä siinä ei ole niinku semmosia mitään minimivaatimuksia, että sä tarvit tän ja sulla pitää olla toi ikä, että sä voit tehdä sitä. Mut siis niinku lähtökohtaisesti voit sä aloittaa nuorena, mut sit nuorena aloittamisessa on sit se juttu, että kun sä esimerkiksi jos sä oikein silleen nuorena aloitat, sit siinä tulee se, että jos sä myöhemmin vaiks, totta kai kun sä kasvat ja kehitystä myötä, niin sit hetken päästä voi olla, että se sun kanava ja se juttu, mitä sä teet silloin,
vaikka nyt vuosi sitten, niin sitten se onkin silleen, että joo, ei ikinä, miten mä voinkaan kehtaa joskus tehdä tollaista, koska mä oon niin paljon muuttunut tuosta. Se sisältö niin kuin, ei vastaa sitä, mitä mä nykyään niin kuin, teen. Tai, niin. No, ei ole mitään minimivaatimuksia. Sä et tarvii määrättyä vehkeisiin. Sä voit ottaa vaikka sieltä jonkun, sieltä jostain lipaston laatikosta, otat sieltä sen vanhan kameran ja laitat sen ja otat sen ja rupeat vaan hepettää jotain, mitä sulla tulee mieleen. Totta kai se on kivempi katsoa, jos se on niin kuin, silleen, ehkä vähän parempi laatusta tai jotain, mutta jos sä aloitat, niin ei siltä voi vaatia mitään erityisiä. Et se on sun alku ja sä kehityt pikkuhiljaa siitä ja sitä kautta se sitten muovautuu omaan rataan. Sä puhuit Juho iästä, niin mikä sun mielestä on sopiva ikä aloittaa? Niin, no siis, miten mä voisin itse sanoa? Mä joskus aikoinaan itse, olisinko mä ollut silloin joskus kolmos vai nelos luokalla, mutta silloin mulla oli niinku ihan erilaista settiä. Silloin mulla oli niitä jotain Lego-videoja, että siinä on se mun ukkeli ja mä liikutan sitä pikkuhiljaa ja sit siitä tulee semmoinen hieno stop motion-tyyppinen video. Mut, no, se on hyvin vaikea sanoa semmoista tarkkaa ikää. Sitten kun se itsestä oikeastaan tuntuu, että no ehkä mä voisin koittaa ja sit lähtee varmaan kyllä ihan omalla tavallaan liikkeelle jokaisella se. Mulla on kollega, jolla on kaksi tytärtä. Toinen on teini-ikäinen vloggaaja ja toinen on hänen noin 5-vuotias pikkusiskonsa. Ja koska isosisko vloggaa, niin pikkusisko haluaisi tehdä sitä myös. No ehkä ei vielä ihan haluttu YouTube-tiliä avata hänelle, niin hän tekee videoblogeja kummivanhemmille, jotka asuu toisella puolella Suomea. Hän tekee blogia ja se lähetetään kummivanhempien katsottavaksi ja he sitten jotenkin reagoi siihen. Et voisin kuvitella, että oma 3,5-vuotias tyttäreni saattaisi hyvin aloittaa blokkaamisen ihan millä hetkellä hyvänsä. Tässä on taas sitten vaan kontrastiksi niin toista näkökulmaa esitelläkseni vähän ns. Ylhäältä päin. Niin näissähän on tosiasiallisesti niin, että YouTuben käyttöön tilin luomiseksi niin pitäisi olla 13-vuotias. Eli se on tavallaan se semmoinen tietynlainen lähtökohta, mutta toki täälläkin on paikalla Tubeconissa tähtiä, jotka on aloittanut paljon nuorempana tai jotka on nuorempia. Eli se realiteetti voi olla just tollainen, mitä sitten Ismo kuvailee, että miten sitten perheen sisällä vaikka toimitaan, jos on eri-ikäisiä lapsia. Näissähän on monet sitten ratkaissut sen sillä tavalla, että mitä nuorempi lapsi, niin sen enemmän se aikuinen on siellä läsnä. Koska se oman tilan tarve on myös erilainen riippuen lapsen omasta kehitystasosta ja iästä. Eli kyllähän nämä on tosi yksilöllisiä, että se on tosi vaikea lähteä sanomaan mitään sellaista, laittamaan mitään suoraa jakolinjaa tavallaan, että milloin saa aloittaa tai mitä muuta. Mutta totta kai onhan se ihan hyvä, että keskustelun kauttahan näitä asioita tai lasta voi tällaiseen valmistaa. Että katsoo, että on ne tietyt perustaidot, tekniset yksityisyysasetukset ja myös se, että mitä tehdä, että keskustellaan siitä, että jos tapahtuu jotain kurjaa, vaikka siellä kommentti, oman videon kommenttikentässä, että miten siihen tavallaan puututaan. Ja sehän tarkoittaa sitä, että aikuisena on tosi tärkeää, että on jollain tasolla edes kiinnostunut siitä, mitä sitä omaa lasta kiinnostaa. Olkoon se sitten tubettaminen mistä aiheesta tahansa tai joku muu toiminta tai harrastaminen, niin se on ihan yhtä arvokasta totta kai, kun se, vaikka se tapahtuu jossain semmoisessa ympäristössä, jossa aikuinen ei spontaanisti olisi läsnä. Mä oon itse ajatellut just mediakasvatuksen näkökannalta usein, että oikeastaan missä tahansa aiheesta, niin sen aikuisen, joka sen nuoren kanssa on, niin sen pitäisi sen verran ainakin tietää, että se tietää, mistä puhutaan ja se osaa kysyä. Se on ehkä se peruslähtökohta, mutta ehkä kysymyksenä, että mitä teidän mielestä sen aikuisen, on se sitten kasvattaja kotona tai on se sitten ammattikasvattaja jossain muualla, niin mitä sen minimissään pitäisi tietää tubettamisesta? Mikä on ainakin semmoinen asia, mikä pitäisi hiffata? Joo, mitä mä voisin tähän nyt luetella? No, kyllä sen olisi varmaan hyvä ainakin tietää se, että mitä se tekee. Ja ehkä varmaan vähän myös, missä se tekee. Et jos se tekee jotain erittäin, no saa jonkun spontaani idea, että nyt mennään mettään kuvaamaan joku stunttivideo, niin se voi olla vähän siinä rajoille, jos siinä esimerkiksi käy taas jotain. Mutta jos sä kotoa esimerkiksi kuvaat jotain ihan yksinkertaista pientä, no en nyt sano leluvideoa, mutta jotain tuommoista silleen, että se on kotona,
se vanhempi on läsnä siinä tilanteessa, se niinku, no, vahtiva silmä valvoo siinä tilanteessa, niin ehkä ne on semmosia kantoja oikeastaan, joita siinä pitäisi tietää ainakin. No, ainakin se, että tubettamista voi katsoa hirveän monesta eri kulmasta. Toisaalta siinä on tämä sosiaalinen kuvio, johon liittyy mahdollisesti ongelmiakin, varsinkin pienempien, nuorempien kanssa. Mutta mun mielestä se on myös taideharrastus. Se on vähän erityyppinen kuin vaikkapa tanssi tai teatteri, mutta siinä on samaa itseilmaisua. Ja se on itseilmaisua, joka on hyvin, hyvin, hyvin paljon toisaalta nuoren omissa käsissä. Hänen ei tarvii, jos vertaa vaikka musiikin harrastamiseen, ennen kuin siitä löytää itselleen ilmaisukanavan, se vaatii aika paljon raakaa harjoitteluakin, joka siinäkin on ikään kuin hankalia puolia. Mutta tämä on yksi harrastus, jossa nuori pääsee, jopa lapsi pääsee suoraan itse tutkimaan omaa maailmaansa, omaa itseään. Ja se on kyllä aika terveellistä ihan kelle vaan. Suosittelen ehkä vanhemmillekin. En mä usko, että kukaan niitä katsoo niitä ja videoita, jos te teette, mutta se voi olla itselle terveellistä. Joo, ajatelkaa sitä taideharrastuksena muun muassa. Teatteri, musiikki, kirjoittaminen. Itse asiassa tämä niin kuin videoblogi yhdistää näitä kaikkia mun mielestä aika paljon. Toisaalta kirjoittamista sen takia, että siihen aika usein liittyy asioiden puhuminen, jäsentäminen ajatuksiksi, viestien toimittaminen eteenpäin. Toisaalta teatteria sen takia, että se on esiintymistä. Toisaalta elokuvan tekemistä sen takia, että se on kuvaamista. Ja toisaalta siinä on sitten tämä ehkä kaikista niiden musiikille tyypillisin fanikulttuuri. Ihan milloin vaan meidän populaarikulttuurin aikakaudella melkein kenestä tahansa on voinut tulla fanitettava tähti, vaikka nyt punk-bändin tai pienen rock-bändin esiintyjänä. Siinä on samantyyppistä sosiaalista verkostoa ympärillä. Sitten näissä on hyvä muistaa myös tavallaan, että tämmöinen tila antaa lapselle ja nuorelle ihan uudenlaisen roolin, koska tubettaja on aika usein myös mielipidevaikuttaja. Ja tämä on sellainen asia, mikä on aika helppo ohittaa, sitä on aika helppo olla ajattelematta, mutta mä kyllä, ja varmaan moni muukin on samaa mieltä, että ei tässä hirveän montaa vuotta tarvitse enää odottaa ennen kuin ensimmäiset tubettajat on jossain kunnallisvaaleissa tai muuten aktivoituu poliittisesti johonkin. Tässä on myös kyse siitä, tietyllä tavalla, kun sä puhuit tästä taideilmaisusta, niin se, että yleensä, sehän ei ole mikään uusi asia, että nuorten innostuksen kohteet nähdään, tai niitä ei nähdä korkeakulttuurina. Ruotsin kielessä on tämän korkeakulttuurin vastakohdalle mun mielestä aika toimiva sana, fullkultur, tavallaan niin kuin ruma kulttuuri, paitsi että se toimii sanana vaan paljon paremmin. Se, että tällainen tapahtuma kuin Tubecon on etabloitunut näin hyvin jo näin, mitä 4 vuodessa, niin sehän on totta kai merkki siitä, että tämä on myös kulttuurin laji, joka saa enemmän tunnustusta ihan omana itsenään. Että saa nähdä, sitä ei kannata aliarvioida tämänkään voimaa. Ehkä viimeisenä kysymyksenä, koska meillä rupeaa aika loppumaan, aika rientää, kun on kivaa, niin koska ollaan nuorisotyö tubettaa otsikon alla liikenteessä, niin mitä teidän mielestänne nuorisotyön pitäisi tarjota? Millaista tukea pitäisi tarjota tubettamiseen tai tubettamista kiinnostuneille nuorille? Tai millaista tukea se voisi tarjota? Ismo voi aloittaa. Tämä tuli mieleen tuossa jo aikaisemmin, kun puhuttiin tässä siitä, että minkä ikäinen voi alkaa tubettaa. Niin yksinkertaisin tuki on se, että nuorisotyöntekijä voi varautua siihen, että kun tulee nuorisotalolle 12-vuotias nuori ja sanoo, että mä halusin alkaa tubettaa, mutta mä en oikein tiedä, mitä mä tekisin tai miten mä aloittaisin, niin nuorisotyöntekijä olisi valmistautunut auttamaan siitä eteenpäin oman ammattitaitonsa ja sen työmuodon kautta. Ja tämähän voi olla sama asia myös kotona tai mikä tahansa aikuinen, joka jonkun nuoren kanssa toimii. Jotenkin se, että tarttuu totta kai siihen niihin aloitteisiin, mitä nuori yleisesti ottaen tekee, googlaamalla, kyselemällä. Yleensä se, että kysyy siltä nuorelta itseltään, auttaa aika paljon. Joo, siis ehkä jonkunnäköistä tukea siltä kannalta, jos se vaikka epäröi sitä just vähän, että pitäisikö mun tehdä vai eikö mun pitäisi tehdä, vaikka yksinkertaisesti keskustelee siitä asiasta vaan. Tai sitten jos on ongelma esimerkiksi siitä suhteen, että
mitä jos mä teen, niin mitä mä sitten teen, jonkunnäköisesti, että minkä näköiset aiheet sun olisi ehkä hyvä tehdä, antaa jotain semmoista niin kuin viittaa siihen, että mikä voisi olla se sun juttu, tai mikä voisi olla semmoinen, mistä sä just voisit tehdä se ehkä video. Joku joskus on sanonut minua viisaampi, että nuorisotyön tärkein tehtävä on esittää hyviä kysymyksiä, niin pätisikö se ehkä tähänkin? Kyllä mä uskon. Okei, loppuun. Olisiko yleisöllä jotain kysyttävää meidän arvoisilta panelisteilta? Kukaan ei uskalla. Tuolla takana löytyy yksi. Pieni hetki, saat mikrofonin. Kiitos. Mikko Salo, mä olisin kysynyt vaan näistä. Mä oon ymmärtänyt, että tähän liittyy kuitenkin lieveilmiöitä, joita olisi voinut ehkä vähän käsitellä kanssa, piilomarkkinointia tai tällaista. Että onko ne oikeita ongelmia vai onko ne vaan tällaisille sedille ja tädeille tyypillisiä niin lähestymistapa tähän? Totta kai ne on oikeita ongelmia. Se ei tarkoita, että sen mukaan pitäisi määritellä sitä koko toimintaa, mutta tässä korostuu taas se merkitys, mikä niillä mediataidoilla on. Eli se, että sitä varten me puhutaan tässä myös aikuisille, eli se, että kaikkien nuoren ympärillä olevien aikuisten merkitys siinä, että vahvistaa ja tukee niitä mediataitoja. Siihenkin kuuluu nämä piilomarkkinoinnin tunnistamiset ja muutenkin sen kulutusympäristön tavallaan ymmärtämisen suhteessa siihen omaan tekemiseen, tässä tapauksessa sitten siihen tubettamiseen. Tämähän on ollut sama asia myös se blogosfäärissä blogien suhteen pitkään. Keskustelun alla. Ehdottomasti tosi hyvä huomio ja tärkeää.